Tässä sarjassa perehdytään suomalaisen harrastetallien toimintaan ja kulttuuriin. Seurataan meikäläisen omien sekä vieraiden projektien ongelmia ja edistymistä. Vierailen kameran kanssa myös harrastajien talleilla ja alan ammattilaisten yrityksissä. Minä olen Janne Uskali ja tämä on B1 Garage. Moikka moikka! Tänään onkin mielenkiintoinen päivä ja aika pitkäkin odotettu päivä. Nimittäin mä sain Bombossista vihdoin ja viimein veropäätöksen. Vero on maksettu. Ja arvatkaa paljon oli 98 vuosimallin pyörän vero Suomessa. Karva vajaa 6000 euroa. Kelatkaa vähän. Pimeitä summia, mutta minkäs teet? Jos pyörä haluaa kilpiä, niin summa piti suorittaa ja silloin sain aika monta hyvää prätkää ja prätkäprojektia hankittua sillä rahalla, mutta näillä nyt mennään. Mutta nyt on verot maksettu ja nyt mä oon matkalla hakee kilpiä ja katsotaan millaiset kilvet mä saan. Ja konttorikin näyttää olevan tuossa nenä edessä, että ei muuta kuin matkaa. Pitää peukkuja, että kilvet saadaan. Täällä konttorilla ei saanutkaan kuvata, mutta tättärää. Kilvet on hallussa ja tässä ne virallisesti on. Nyt vaan kaikki äkkiä tutkimaan, että mitä tietoa tällä rekisterinumerolla löytyy. Ja itse asiassa on ihan hauska vettää sille, että aina leikitään, että mistä nämä lyhenteet, nämä kirjaimet, niin ehdotuksia saa heittää tuohon kommenttiosioon. Mutta ei mitään, nyt lähdetään asettaa kilpiin pyörää kiinni, vaikka täällä on aika sateinen keli, mutta ei se meitä haittaa. Meillä on kilvet prätkissä. Yes. Tossa jos jengi ihmettelee, että miten ton Bombossin rekisteröinti ja tuontikuviot yleensäkin meni, niin tossa on taustalla semmonen homma niille, ketkä ei ole lukenut Bomber-magasineen, missä nämä asiat on tavallaan kerrottu jo lehden sivuilla jo aikaisemmin, niin kuviothan meni pitkälti silleen, että toi pyörän aihio ostettiin eBaystä ja se tuli sitten ihan rauhassa kontilla Suomeen ja sen jälkeen mä selvittelin, että miten kannattaa tehdä, että pitäisikö se niinku katsastaa välittömästi vaiko sitten myöhemmin, mutta sitten mä sain semmoista infoa, että se kannattaa tehdä niin päin, että kun oli tarkoitus sitä vähän muokata huomenna vähän, mutta just niinku vanteiden ja noiden osalta, niin että tekee ne ensiksi ne muutokset ja sitten myöhemmin, kun on niiltä osin valmis, niin rekisteröinti katsastaa sen silloin. Niin sitten saa saman tien tavallaan niin sanotusti halutut rengaskoot ja vastaavat asiat niin suoraan siihen rekisteriotteelle. Ja näin tehtiin. Ja nythän tuossa sitten meni sen jälkeen jo vuosi, jos ei parikin. Ja vähän niin kuin alun perin ajattelin silleen, että eihän siinä mitään, että antaa ajan kulua, että jos näin kerran voi toimia ja saa toimia, niin toi pyöräverohan laskee siinä vuosien varrella. Mutta näinhän nyt ei sitten loppujen lopuksi kuitenkaan käynyt. Kyseessä oli tämmönen niin sanottu vähän harvinaisempi moottoripyörämalli, niin näillehän ei olekaan mitään niin sanottu listaverotushintaa, vaan se menee vähän niin kuin tapauskohtaisesti. Ja siellä sitten verottaja, en tiedä onko se nyt nettimoton vai minkä perusteella sitten arvioin tonnikäsille pyörälle jonkun hinnan ja siitä maksetaan sitten se vero. Ja jos mä nyt ihan väärin muistan, niin oliko se nyt 21%, kun se nyt oli jotain vähän päälle 20%, se nyt oli tavallaan sen pyörän arvosta. Eli toi nyt sitten karkealla matikalla oli arvioitu lähes 30 tonnin arvoiseksi. Ihan niin kuin siinä niin sanotussa orkkiskunnossa. Että aika arvokas lähtökohta. Eli sillähän ei ole ton pyörän nykyarvon kanssa niin kuin periaatteessa mitään tekemistä. Mutta kyllä se vähän sapettaa ja tommosia summia, niin siinä saa aika paljon tehdä duunia ennen kuin se on hanskassa. Mutta
näillä mennään. Mutta pääasia, että se pyörä saatiin nyt kilpiin ihan virallisesti ja nyt täytyy vaan ajaa saman tien tallille ja käydä ruuvaamassa komea kilpi kiinni. Tuossa kun mä puhuin tuosta Pomper Magazinesta, missä tätä Pomposi projektipyörää seurattiin vuoden päivät sen rakentamista, niin siitä itse asiassa olisi ihan mielenkiintoista kuulla teidän mielipidettä ja niin kuin yleensäkin printtilehden arvosta tänä päivänä. Eli nythän meillä esimerkiksi Pomper Magazine ilmestyy 6 kertaa vuodessa ja sen kestotilaushinta on 56€ tilaajille. Ja nyt sit sama homma, että tommonen erikoislehti, niin sehän periaatteessa pysyy pystyssä ja pyörii niin kuin tilaajien avulla ja sitten ilmoituspyynnillä. Ja tää on nyt silleen ollut erikoinen vuosi. Ja mä väitän, että tuo korona ainakaan näiden niin kuin ilmoittajien puheiden mukaan ei ole vaikuttanut näihin päätöksiin. Mutta he ovat vahvasti sitä mieltä, että tommonen printtilehti alkaa olla aika niin kuin old school juttu. Ja he eivät koe siinä välttämättä samanlaista hyötyä kuin esimerkiksi Google mainonnassa. Olisi kiva kuulla teidän mielipiteitä, että tilaatteko te mitään printtilehtiä nykyään? Ja onko se esimerkiksi 56€ vuodessa 6 numerosta, niin tuollaisessa harrastelehdessä, niin onko se niinku liikaa vai just sopivasti vai liian vähän? Ja ootko sinä esimerkiksi potentiaalinen printtilehden lukija enää tulevaisuudessa? Vai onko se tosiaan menneen talven lumia ja meneekö sun aika tavallaan ja kaikki vapaa-aika niin somessa periaatteessa ja näitä tube-videoita siikaille? Kommenttia ja mielipidettä, että mikä toi niinku oikeesti on noiden lehtien tilannetta ja harrastajien mielestä. Ja toinen juttuhan on sit semmonen itellä, että Pomper Magazinehän on ilmestynyt vuodesta 2001 lähtien, eli yli 20 vuotta, aika pitkä työrupeama siinä. Niin itse mietin sitä hommaa, että jos käy sille, että toi alkaa tavallaan niinku selkeesti Pomper Magazinen tilaajakanta hiipumaan, eli prätkäharrastajat ei ole syystä tai toista valmiita enää maksamaan eikä halua lukea printtilehteä, niin onko mitään ajatusta esimerkiksi rupea tuottamaan siihen lehteen esimerkiksi 50-50 meiningillä niin tämmöstä tavallaan niin kuin samantapaista sisältöä, mitä mä oon nyt tänne omalle YouTube-kanavalleni tuottanut. Eli mahdollisesti nopeista erikoisista autoista, jostain spessuveneistä, niin tämmösiä tekisi artikkeleita. Koska se olisi teoriassa mahdollista, mutta se on taas sitten silleen, että pikkasen sotii mun ainakin alkuperäistä ideologiaa ton Bomber-lehden osalta. Mut sit toisaalta, kun mä kuitenkin joka päivä näitten niinku romujen kanssa tässä, ja romuilla tarkoitan nytten autoja ja prätkiä ja kaikilla moottoreilla toimivia vehkeitä, niin niiden kanssa pörrään, niin ei olisi periaatteessa mikään mahdottomuus rupea tuottamaan sisältöä printtilehteen myös näistä ajoneuvoista. Et jos vaan tilaajakanta tavallaan semmoiselle matskulle löytyy, niin se olisi teoriassa mahdollista. Tästä olisi kiva kuulla kommenttia, mitä teidän mielestä mun kannattaisi tehdä, että tässä pystyy periaatteessa vaikuttamaan näihin päätöksiin. Mut ei mitään, kohta me ollaan tallilla, niin mennään vähän ruuvaan mopo. Se tulisi niinku siihen. Katsotaan, olisiko meillä niin hyvä tsäkä, että tää menisi suoraan näihin samoihin reikiin. Kuusiokolo avaamme käteen ja ruuvaamme.
Tämä on kyllä varmaan liian hyvä ollakseen totta, että nämä menis niin ilman uusien reikien poraamista. Ainakaan muista, että onko mulla ikinä käynyt semmoista tuuria, että istuis suoraan noihin samoihin reikiin. Samoin pulttien alla on tuo kilpevalo. Mut joo, kai tässä pitää käydä vielä vetä Bombossin ensimmäiset kurvailut ihan virallisesti kilvissä. Vaikka tuo keli rupee olemaan kyllä jo lähellä nollaa ja on siellä aika paskastakin, mutta onhan tää nyt vähän niin periaatejuttu, että vähän käydä kurvailla. Todennäköisesti tää kilpi tietysti tärisee poikki tai putoo tosta matkalla tai sit osuu tohon takarenkaaseen. Nyt semmonen. Aina jotain pitää olla. Mutta kyllä nyt on ehkä niinku sen itelleni ja tälle pyörälle kaikille muillekin velkaa, että kun tämä virallisesti on vihdoin viimein kilvissä, niin kyllähän täällä nyt pitää käydä kadulla heittää vielä lenkki. Sitten katsoo isossa kuvassa, että onko tämä miten killissä sitten loppupelissä. Mutta tämä on kyllä jo ristiseinä, että eka kerran menee kilpitelineeseen niin laakista noin reijät kohdalla ja puutetta. No, on aika keskellä. Sitten tietysti näyttää tuolla siirtokilvellä, niin takarengas entistä leveämmältä, mutta ei kai siinä mitään. Peli ulos tallista ja baanaa. Aika koomista, kun ei meina rätkä ohjastan tämän astuu täältä normi talliovista, niin ulos. Noin pakki pois. Tässä on muuten yksi kompa kysymys. Kuka tietää, mistä rattaista hämppis on kasattu, perhosesta puhumattakaan. No mut joo. No. Peli tulee, katsotaan lähteekö laakista. Salmu alta. Ihan perussetti. Pääsimme pari kilsaa ajaa, niin johan täällä niinku tulee kohta rakeita. Tänään ei pitänyt sataa ollenkaan, piti olla aurinkoinen päivä, mutta yy, kun Janne lähtee moottoripyöräilleen, niin sit se näyttää just täältä. Mut ei siinä mitään. Ei pyörä tehty sokerista eikä meikäläistä, niin täytyy käydä heittää vielä lenkki. Kaikki suritteluhommat saa kyllä, tai kyllähän tää nyt nimenomaan nyt sutiin, mutta viivojen piirtelyt jää toiseen kertaan. Ja varmaan ensi vuodelle, nyt täällä vaan rupeaa sotaa entistä enemmän.
No niin, se oli tällaista kontenttia tällä kertaa. Ei tämä nyt ihan silleen mennyt, miten mä ajattelin, että mä olisin päässyt bombossi kauden vikat vedot vetää kuivalla kelillä, mutta johonkin ihme raekuuroista joutui. Ja onneksi nyt pyörää tehty ajettavaksi ja kuskikin, niin ei tässä nyt sen isompaa. Että pesu hommia edessä, kärsserillä hommia. Tähän nyt mun mielestä hyvä päättää ainakin ton bombossi ajokausi. On tuoreet kilvet kiinni ja pyörä tuntuu toimivan, niin ilo työntää talliin, odottaa ensi kevättä. Mutta ei mitään, kivat jaksot katsoa koko video ja muista peukuttaa, jos tykkäät videosta ja laittaa tää kanava tilaukseen, jos toi on jo tilannut. Ei muuta kuin seuraavaan videoon. Moi moi!